Niko, diili on selvä loppukaus jokereissa. Mitkäs fiilikset jäädä Helsinkiin? No totta kai erittäin hyvät fiilikset. Tämä on ollut hienoa aikaa tähän mennessä ja päässyt pelaamaan. Ja hienoja jätkiä ja organisaatio on niin kuin ihan huipputasolla. Että ei varmaan Suomessa ei parempaa paikkaa ole tällä hetkellä. Millaisia ajatuksia sulla oli, kun tämä pesti alkoi lainahommilla silloin tota joulun jälkeen? No tietysti vaan niin kuin ajattelin, että haluaa pelata mahdollisimman hyvin, että huikea mahdollisuus itselle näyttää, että täällä on kuitenkin paljon isomman suurennusosin alla kuin vaikka Tampereella. Tosi hyvillä fiiliksillä, kun pääsi tänne. Pystyikö lähteä kuitenkin rennosti sillä tavalla, että oli aika puhdas pöytä? No joo, kyllä pystyi, että ei siinä muuta ollut oikeastaan kuin voitettavaa, niin sillä lailla helppo, että ei ollut mitään hävittävää, niin silloin on aina helppo pelata. Miten sä oot lähestynyt noita matseja sen oman pelin kautta, että mitkä jutut sulle on tärkeitä? No semmoinen niin kuin voittaa kaksinkamppailuita ja antaa kiekkoa hyökkäjille, niin se on yksinkertaista peliä, että ei lähde yrittää mitään liian vaikeaa. Että pitää vaan simppelinä ja koittaa olla mahdollisimman kova joka tilanteessa ja antaa hyviä nopeita avauksia. Oletko tyytyväinen, miten tähän asti on mennyt? No ihan ok, että se Saipa-peli oli kaikilta kauhean, mutta muuten niin ihan ok mennyt. Mitäs se tuntuu tuossa Jeren kanssa pelata? No tosi hienohan se on Jeren kanssa pelata, että pikkupoikana katsellut sitä telkkarista, kun se on tehnyt maaleja leijonapaidassa, niin ollut sellainen pikkupoika, sellainen pieni idoli, niin kyllä se on sairaan hieno Jeren kanssa pelata, että se on koko ajan kokenut kaveri. Nyt joukkue tästä suuntaa maanantain treenin jälkeen Raumalle ja huomen kova peli siellä, millaisia odotuksia? No lähdetään pelaamaan kovaa simppeliä peliä, että käydään hakemaan 3 pistettä sieltä. Että ei mitään erikoisuuksia, kova yrittäminen päälle ja kova työ ja taklauksia ja muutama maali ja hyvää puolustuspeliä, niin sieltä se tulee. Hyvä, kiitti Niko. Kiitos.